Hyvät Interes TV-katsojat, meillä on täällä tänään haastattelussa IT-palvelusektorilta Innofactor ja toimitusjohtaja Sami Ensio. Sami, tervetuloa haastatteluun sieltä Bostonista. Kiitoksia paljon. Niin mitäs, voisitko tuttuun tapaa vaikka aloittaa kertomalla omasta mielestä, mitkä oli tämän ykkösen pääkohdat? Ilman muuta, hei, kiitoksia. Jos lähdetään liikevaihdosta, kasvuhan meillä on tässä keskeisessä osassa, niin kasvu oli verraten hyvää. Toinen kerta historiassa mentiin yli 20 miljoonaa euron liikevaihdon kasvu oli yli 19% ja siitä tuli pääosa kuitenkin orgaanisesti melkein 11%. Eli se ehkä leimasi tätä kvartteria kaikista eniten. Kannattavuus säilyi aika hyvällä tasolla, 2,5 miljoonaa euroa käyttökatetta, 12,3% kannattavuustaso. Toki meillä on niin tavoitteena pitkällä tähtäimellä vielä selkeästi parempi, mutta sinänsä niin säilyi varsin hyvällä tasolla. Ja tilauskantakin kasvoi semmoisen 7%, 76,3 miljoonaa euroa, eli siinä mielessä hyvä tilanne. Ja sitten mikä on tärkeää, niin myös henkilöstömäärä yli 13% kasvoi, eli saatiin hyvin rekryttyä myös uusia ihmisiä meille. Eli siinä mielessä mun mielestä varsin onnistunut vuosineljännes. Joo, vaikutti organinen kasvu oli hyvää, kannattavuuskehitys oli hyvää, rekryjä tehtiin, niin kyllä näitä päivittärit niin analyytikoksissa silmin näytti hyvältä. Hei, voitko tyypillisestä tapaa kerrata kanssa meitä kiinnostaa maakohtaisesti vähän, että miten siellä on mennyt? Suomi tietenkin tärkein, mutta muutkin maat on toki tärkeitä tuossa. Joo, nythän on aika mielenkiintoista, nämä valuuttakurssit on aika paljon heitellyt tässä viime vuosina Norjan ja Tanskan osalta, eli aina on kyse sitten, että vertaako sen maan liikevaihdon kasvun kehitystä lokaalissa valuutassa vai sitten euroissa. Eli sinänsä, Ruotsin ja Norjan valuuttakurssit heitellyt paljon. Eli jos katsotaan sitä kasvupuolta, niin Suomi kasvoi verraten vahvasti, ja sitten muissa maissa, Norjassa oli vahvaa kasvua varsinkin paikallisessa valuutassa, ja Ruotsi kasvoi jonkun verran. Tanska meni pikkusen taaksepäin, toki Tanska on meille aika pieni, ja siellä oli erityisen vahva Q1 sitten viime vuonna. Eli sinänsä ihan kivaa kasvua lähtökohtaisesti joka puolella. Ja sitten se, mikä on tärkeä asia, niin kaikki maat oli kuitenkin positiivisia käyttökatteissa, joka on hieno asia lähtökohtaisesti. Kyllä. Hei, sitten seuraava, ei ollut nyt ainakaan pari videota tai viime video puhuttu kyberturvasta. Tehän olette kehittänyt sitä jo pidemmän aikaa ja kuuma alue, puhuttu paljon, tai ollut paljon mediassa ja monen yhtiön tapetilla viime vuoden ajan. Niin mikä kysyntätilanne tällä hetkellä on ja mitä osa-alueita siinä teidän pitää vielä kehittää? Joo. No, meillähän on siitä tapahtunut paljon muutoksia, kun Jarno Limnell, joka tuli meille sitä kyberturvallisuutta tänne Suomeen laittamaan pystyyn, niin valittiin nyt eduskuntaa, ja meillä on sitten uusi tosi hyvä kaveri Jarno Lähteenmäki siinä tekemässä sitä hommaa. Siinä on menty eteenpäin Suomessa, Norjassa se on ollut aika vahva koko aika. Kyllähän meillä ne selkeät osa-alueet, mihin halutaan panostaa, niin ne tulee aika paljon sitä Microsoftilta, eli puhutaan siitä Microsoft 365, Office 365, tähän liittyvästä tietoturvasta, sitten Azuren ympärillä olevasta tietoturvasta, miten pilveen saadaan tietoturvaa ja miten pilveen tehtäviin ratkaisuihin pystytään saamaan niiden tietoturvaa aikaiseksi. Ja me ollaan tehty semmoinen MDR tai CSOC-palvelu myös, jossa on tämmöinen jatkuva tietoturvan seuranta, ja sillä tietenkin odotetaan ja toivotaan, kun siihen on satsattu, niin paljon hyvää liikevaihtoa ja hyviä asiakkuuksia sillä, että ensimmäisiä asiakkaita siinä jo onkin niin lähtenyt siinä mielessä hyvin käyntiin. Että kyllä siellä kyberturvallisuudessa on paljon mahdollisuuksia. Ehkä vielä pitää itse vähän vielä terävöittää sitä meidän kulmaa ja tekemistä ja ehkä vähän fokusoida enemmän, että ehkä aloitettiin jopa turhan laajalla repertuaarilla ihan alkuun, että nyt ollaan koetettu vähän vielä fokusoida tarkemmin, että mitä tehtäisiin.
Sitten seuraavaksi ehkä tämmöiseen toiseen, jo voi sanoa myös niinku trendiin sektorilla, eli työehtosopimuksiin. Tässä on useimmilta tullut. Te sitten äskettäin oman työehtosopimuksen, niin voisitko kertoa, että miten tämä eroaa yleisestä työehtosopimuksesta ja mitä vaikutuksia itse odotat tällä? Joo, tämä yrityskohtaisten työehtosopimusten tekeminen on ollut tässä toimialalla aika isossa osassa ja aika iso osa niin varsinkin isoista yrityksistä on sen tehnyt. Eihän se nyt valtavasti niin kuin ehdoilta eroa valtakunnallisesta työehtosopimuksesta. Meillä on tiettyjä asioita, jotka on pikkusen paremmin henkilöstölle. Esimerkiksi ei-synnyttävän vanhemman vanhempainvapaa on vähän pidempi ja parempi kuin varsinaisessa työehtosopimuksessa. Puolustusvoimien järjestämässä vapaaehtoisista kertausharjoituksista maksetaan palkka myös. Ja tämän tyyppisiä pieniä juttuja, että ehkä se isoin ero on, että se on niin kuin hyvin kompakti. Meillä on taitaa olla 7 sivua, kun se valtakunnallinen on 70. Eli siinä on koottu vaan ne niin kuin meidän kannalta keskeiset asiat ja koitettu niin kuin sopia tietystä asioista silleen, että se on niin kuin win-win tilanne sekä työnantajan että työntekijän näkökulmasta. Eikä se isoin niin kuin hyöty, mitä mä näen siitä, on se, että kun se on toistaiseksi voimassa oleva kerran vuodessa, vaan sitten sovitaan paikallisesti luottamusmiehen kanssa palkankorotuksista, niin sitten me jätätte ihmetellä ja odotella, mitä tapahtuu näissä valtakunnallisissa työehtosopimusneuvotteluissa, vaan henkilöstöllä on aika suoraviivainen ja selkeä se, miten meillä toimitaan ja pystytään se helposti sopimaan keskenämme, ja se on ehkä se isoin asia. Palkankorotusten taso on pikkusen kovempi kuin siinä valtakunnallisissa, mutta ei paljon, ja tietenkin halutaan pitää henkilöstö tyytyväisenä. Nyt on kuitenkin paljon niin kuin inflaatiosta aiheutuvia haasteita meidänkin työntekijöille, että haluttiin tarjota niin kuin silleen reilu ratkaisu myös työntekijöiden näkökulmasta. Ja uskoisin, että tuolla yrityskohtaisella työehtosopimuksessa se auttaa niin kuin myös rekrytoimaan uusia ihmisiä sitten taloa, että siinäkin mielessä se on mun mielestä tärkeää, että saatiin se aikaiseksi. Kiitos siitä kaikille, jotka oli sitä meidän kanssa tekemässä. Erityisesti meidän HR-johtaja Anni oli siinä isossa osassa ja sitten luottamusmies ja sitten toki niin kuin liittojen kanssa myös neuvoteltiin. Sitten seuraavaksi ehkä, mitä me tuossa tulosennakossa, mitä me tehtiin, tuossa eilen tehtiin sisäisesti sektorin tulosennakossa. Sitä, että mielenkiintoinen tuloskausi, ja mehän nyt sektorilla on puhuttu paljon viime vuoden toisella puoliskolla, puhuttu paljon tästä asiakaskysynnän epävarmuudesta, se ei juurikaan näkynyt vielä enemmän puhetta, ja mielenkiintoiset lähtökohdat nyt niin kuin Q1. Mitä itse olet mieltä, onko asiakaskentässä minkälaista epävarmuutta ja minkälaiset on innofaktorin näkymät? No, ei me nyt niinku ihan kauheita epävarmuutta kohdattu, varsinkaan täällä päämarkkinassa Suomessa, niin ei kauheasti näy. Ehkä noissa muissa maissa, esimerkiksi Norjassa pikkusen ehkä on nähtävissä tiettyä kysynnän hidastumista, mutta niin isoissa kuvassa ei ole kauheasti kyllä niin kuin havaittu, että ollaan mielenkiinnolla seurattu kilpailijoita, jotka ilmoittelee tästä niin kuin kysynnän heikkenemisestä. Toivotaan, että se nyt ei meihin iske sitten niin kauheasti. Joo, ainakaan niin tämän aamun raportoivilla yhtiöillä, niin kaikki te kasvoitte aika hyvin, tai teillä hyvinkin jopa. Niin overwhelmingly, niin ei ainakaan niin kuin luvuissa näkynyt, vaikka puhetta sektorilla on ollut. Hei, sitten vielä lopuksi hieman tuosta pääoman käytöstä ja niin poispäin. Tähän kassavirtahan oli hyvä tuossa Q1, ja teillä oli yhtiökokoukseltaan valtuutus vielä lisäpääoman palautukselle. Miten kommentoisit itse tätä kassan käyttöä, mahdollisia lisäpääoman palautuksia, yritysostoja tai sitten tätä omien osakkeiden ostoa, mitä te olette nyt pari vuotta toteuttanut? Joo, no varmaan se ensisijainen käyttötarkoitus sille rahalle on kasvun tukeminen, eli yritysostojen tekeminen, jos sen tyyppisiä hyviä kohteita ja mahdollisuuksia tuossa niin kuin ilmaantuu eteen.
Ja siinä me ollaan kerrottu, että erityisesti Suomen ulkopuolelta pyrittäisiin etsimään sitten näitä yritysostokohteita. Mutta toki sitten, jos ei niin kuin erittäin hyviä yritysostokohteita tule, koska ei sitä kannata oikeasti ostaa mitään muuta kuin sitten semmoista tosi hyvää, niin kyllä sitten varmaan voidaan harkita, hallitus se sitten päättää, niin meillähän on mahdollisuus tosiaan joko pääoman palautusta tehdä tai sitten ostaa omia osakkeita, että varmaan voisin kuvitella, että ei nyt ihan lähiviikkoina tai kuukausina sitä asiaa käsitellä, mutta ehkä siinä sitten kesän korvilla tai sen jälkeen tulee sitten hallituksessa käytäväksi se keskustelu, että pitäisikö jotain ton tyyppistä mahdollisesti tehdä, mutta katsellaan nyt tässä, että löydetäänkö ensin jotain ostokohteita. Näin tehdään, me jäädään seuraamaan, että löytyykö niitä ostokohteita ja katsotaan varmaan ehkä tuo kakkosen tulos siinä välistä jäällä. Hei Sami, kiitos paljon kommenteista sieltä Bostonista ja Kiitoksia. Ja tsemppiä alkukesään. Samoin kiitoksia ja kiitoksia kaikille kuuntelijoille ja sijoittajille, niin eikä tästä hyvä vuosi saada tästäkin vuodesta aikaiseksi, niin kiitoksia kaikille.